Niin, huomenta Enki. Startataan tästä meikäläisen ensimmäinen vlogi. Semmoinen päivä tulos tänään, että tosiaan lähdetään vähän dildobingoilemaan. Sen jälkeen keikalle, mutta ennen sitä käydään heittää poitsu äitinsä luokse kankaan päähän. Kohta lähdetään. Tänään vähän laiskututtaa, niin syödään aamupala tuossa alakerran kahvilas valkoisessa puussa. Mitäs meinaat ottaa sieltä? Et tiedä. Olis kiva mennä kotiin äidille. On. No niin, hyvä. Niin, koska sä Somari nyt tulitkaan tänne? Tulin. Mikä perjantai? Sitä oli seuraava päivä. Lauantai. Eikö joo, silloin mä tulin. Eikö niin, sä tulit lauantaina, nyt on keskiviikko. Joo, olen ihan sekaisin. No kyllä mä aika monta päivää ehdittiin olemaan kuitenkin. Somari tosiaan piti olla tässä viikko, mutta hyvä lyhyeskuttu, niin äiti ei ikävä, niin lähdetään vähän aikaisemmin sinne. Kauheasti ollut tämmösiä pitkiä hetkiä pois. Onks meillä kaikki? Mitäs? Hyvä. Sitten takki päälle ja kengät jalkaan ja... Noniin, ollaanko me ready? Kyllä. Let's go! Aukee vasta 11. Mitäs me nyt tehdään? No mä lähetän vaan kotiin. Lähetäänkö vaan? Syödä matka. Use the force, Luke. Näeks isällä on jedivoimia. Seuraava 1,5 tuntia taas istutaan autossa. Mun täytyy vaan istua, sun täytyy vaan jää. Niinpä. Mä odotan sitä päivää, kun saat kortin, saat sit kuskata iskää joka paikka. Sä tuo laukku heittää taakse. Niin otitko se toisen laukku? Se blekkari repi. No en ottanut. Voi. No niin, nyt se on haettu. Siis startataan. Laitettiin. Maksaa se mulle muuta palkkaa, jos musta tulee kameramies? Jos susta tulee mun kameramies, saanko palkkaa? Niin. No saat hyvää mieltä. Ei sitten hyvää mieltä. Ja mä haluun sitä palkkaa. Saat julkisuutta. Ei. Mä haluun parempaa. Okei, saat 10 euroa päivässä. Jes, sillä saa jo kohta peli. Kyppi päivässä. Aika paljon kamera vähän on. Niin. Mulla on varaa vuodessa enemmän rahaa kuin äitillä siinä. Niin se syy, minkä takia mä ajattelin aloittaa tämän niin kuin vlogien teolla, on se takia, koska se on ehkä helpoin tapa tartata tähän hommaan. Mä ei oikeesti tarvi mitään aihetta periaatteessa, mistä puhua ja tehdä videoita, kun kuvaa vaan omaa päiväänsä. Ja katsotaan, saaks mä mun tylsän elämän näyttää yhtään mielenkiintoisemmalta kuin mitä se oikeesti on. Osaanko kuvata? Osaan. No niin, mutta sitä ei editoida. Siinä on niinku reenattavaa. No niin. Tultiin aamupalalle ja kahville ja tankille. Ihan tyhjä tankki. Matka jatkuu. Niin jatkuu. Kotona ollaan. Hyvästi. Hyvästi. Ollaan takas kämpillä, mutta jäätävä kun sieltä. No niin, musakirjasto päivitetty illaksi ja seuraavaksi lähdetään dildo-kaupoille. Ollaan Sweet Kissin pihassa ja lähdetään hakemaan vähän palkintoa. Täällä ollaan. Vekselis! Väkeä valuu ja kohta päästään bingoilemaan. Eikä tää teltta täyteen tuu tänään, niin kuin aina. Ja G46. Jatka sinne tästä. Onneksi olkoon. Kiitos. Kyllä, aivan oikein oli. Sitä kuulostaa, että sitä on toiset tiltot kynttilä. Kyllähän ei helpoa. Kiitos. Sieltä. Aivan oikein! Kap! Heippa!
oli siinä mun osalta ja mä lähden valmistelemaan tota seuraavaksi Kullervon Day-keikkaa. Oli hyvä bingo, mutta normaalia vähän hiljaisempi, mutta on hyvä kuitenkin. Ilta. Ihan niinku loppu. Oon sen nälkään. Tänne tähän lihapiirakkaan. Sit nukkumaan puhelin kiinni. Tulee puhelin saamaan aamulla. Herätetty. Koska siinä ensimmäinen vlogi. Kiitos ja hyvää työtä ja nähdään seuraavalla videolla.